Tapio Bergholm, sä oot nyt täällä eduskunnan kirjastossa käymässä ja sä taitat olla tämmöinen eduskunnan kirjaston säännöllisen vakituinen asiakas. Kyllä voi näin sanoa, että olen ollut noin 40 vuotta melkein kanta-asiakkaana, että eri aikoina, eri intensiteetillä. Mä voisin sanoa, että melkein mitä vaan. Että mä oon käyttänyt teidän avokokoelmasta löytyviä komitean mietintöjä monessa tutkimushankkeessa. Mä oon käyttänyt nyt taas Koiviston tutkimushankkeessa, niin olen löytänyt semmoisia komitean mietintöjä, jotka on ollut tärkeitä 40-luvulta. Sitten olen täällä käynyt lukemassa mikrofilmejä, kun olen valmistellut vastaväitöstä, tohtorin vastaväitöstä väitöstilaisuuteen, ja olen myös kirjallisuutta paljon lainannut täältä. Ja ehkä niin kuin eräs myös tapa käyttää teidän aineistoa, olen ottanut poistohyllystä olleita kirjoita omaan käyttöön, niin pelastanut niitä tieteen palvelukseen ainakin joksikin aikaa. Että tällä tavalla. Ja sitten tietysti juuri näitä valtiopäiväasiakirjoja. Täällä olen nimenomaan ja käyttänyt täällä näitä niin kuin lainaamalla näitä eduskunnan pöytäkirjoja ja eduskuntakeskusteluja. Mä luulisin, että uteliaisuus ja niin kuin kyky etsiä omiin kysymyksiin ne aineistot, joilla vastaus löytyy. Mutta kyllä historian tutkijan ehkä keskeisin taito on lopettaa jossain vaiheessa etsiminen, koska jos vain etsii eikä asetu alas ja kirjoita, niin kukaan ei saa koskaan tietää, mitä historian tutkija on tutkinut. Ja kyllä se on se. Ja usein historian tutkijan tärkein ehkä työkalu on keksiä tai löytää uusi näkökulma vanhoihin kysymyksiin. On se sitten sukupuolijärjestelmän näkökulma tai työmarkkinajärjestönäkökulma. Kyllä tämä niin kuin uusien näkökulmien ja uusien kysymysten esittäminen taitaa sittenkin olla historian tutkijan tärkein tehtävä. Yksi sellainen asia, jonka nyt ihan muuten vaan haluan sanoa, on se, että historian tutkimuksessa alkuperäislähteet on sellaisia aarteita, ja varsinkin sellaiset alkuperäislähteet, joita muut eivät ole päässeet koskemaan tai löytämään, niin ne on sellaisia aarteita, joista ollaan ylpeitä. Mutta itse asiassa usein historian tutkijat laiskasti katsovat kaikkien saatavilla olevia aineistoja. Nämä painetut aineistot, jotka löytyy teidän hyllyistä, niitä kannattaisi paljon tarkemmin ja paljon useammin avata. Eduskunnassa käydyt keskustelut, ne argumentit, ei kannata kopioida jonkun aiemman tutkijan valikoimaa siitä keskustelusta, vaan kannattaa mennä itse katsomaan ne keskustelut. Kannattaa lukea asetukset, kannattaa lukea lait, koska sitä kautta ymmärtää paremmin, mistä on ollut kysymys. Ja nykyään, kun laissa on vielä pitkät perustelut, niin pääsee myös ei-juristikin jollain tavalla siihen niin kuin keskusteluilmapiiriin ja ajan henkeen kiinni, miksi tämä laki on tehty ja miten sen lain on kuviteltu, toivottu, ajateltu vaikuttavan.